No niin, Verttalahan tässä vähän suujarruja. Itse tykkään suujarrulla ampua silloin, kun laukkausmäärä on useampi laukkaus ja noppeilla tahilla, niin niin paljon lämpöväreille on aita kuin vaimenin vaikka olisiko laitakin, mitkä tahansa lämpösuojat päällä, niin tuo suujarru on kyllä siinä mielessä voittamaton rekylihallintalaite, että huomattavasti suurempia laukkausmääriä pystyy ottamaan ja väreilystä ei vielä siinä vaiheessa on haittaa sitten niin suujarru on kyllä siinä vaiheessa semmoinen vaihtoehto, mikä rekylin tappaa. Ajattelin tähän ensin tämmöisen niin sanotun self-timing, eli tuommoisen, miten tuon suomentaisi tämän self-timingin tämän systeemi, eli self-timingissa on tämä kaksiosainen runko ja kieritettävä tämä peräkappale. Eli oletellaan, että tuossa olisi niin piippu, mihinkin sä kierrät sen paikalle, ja sitten kun se mihinkä se asettuu, niin tuosta mutterista pyöritetään sen verran taaksepäin. Ja kun portit on sitten, esimerkiksi tässäkin on koneistettu tasapinta, niin pysyy rungon kanssa vatupassiin ja tuohon vatupassiin, niin saadaan portit puhaltamaan sitten tasaisesti kummaltakin puolelta, niin tällä lukitemutterilla tavallaan, kun se jarru on paikalla, niin se käännetään tuo lukitemutteri sitten paikalle, niin saadaan se jarru ilman minkälaisia vanha-aikaisia niin krusvassareita ja muita paikalle. Ei tarvitse sen krusvassarityyli. Jos tuo semmoinen perinteinen suujarru, siihen tuli siihen piipun kiertteen ja piipun siihen nokan väliin, mihin se kierre loppui, niin tulisi se krusvassari ja tämä jarru sitten, niin se niin kuin väkisin vienettäisiin. Ja aika harvahan niin kuin just kohilleen käypi, kun miettii semmoisella brutaalilla voimalla kiristellellä paikalle, niin ei ainakaan nykypäivänä, kun tämmöistä mahdollista, niin tulisi mieleenkin semmoisia laittaa. Niin tuossa on tosissaan nuo viisi self-timing suujarrua, mitä mulla on itseltä löytyy. Niin siinä on otetaan kameran sijoittamaan. Tuosta niin aloitetaan Audere Hammerhead, eli tuommoinen massiivinen suujarru. Tää on vähän overkilli tuommoiselle 6-vuokille, kun muuten karrekylli on, niin hommasin kuitenkin tuon mainoskäyttöön, niin tää on, voisi sanoa, 300 Winmakista ylöspäin Magnum kaliberille erinomainen ja erittäin tehokas suujarru. Tuossa vuosi sitten tuli kaverin kanssa testattu, niin 338 Lapua Magnumiin TRK laitettiin, niin sanoi, että toimii huomattavasti paremmin kuin se aseutran, kun siis tämä aseutran suujarru tai sitten tämä Sako oma TRK suujarru. Tämä on niin kuin oikeasti kunnon niin rekylin tappo. Jos haluat semmoisen suujarun, millä rekyli lähtö, niin tässä on kyllä semmoinen suujarru, että tätä on tosissaan tehdään tuonne ihan 4-16 asti. Otahan me tarkistetaan tuosta niin kuin sanon mitään. Joo, tosissaan tämä Audere Hammerhead suujarru, niin tämä on tehty isoille kaliberille, että sitä löytyy niin kuin just tuo 30, mistä alakkaa. 338, 35, 408, 416 ja 50 kaliberi. Eli tässä on suujarru isoille pojille, millä on kunnon sitten ei mitkä ritsat ennen, vaan niin oikeasti semmoiset kunnon tykit, niin tämä Hammerhead on semmoinen suujarru kyllä, mikä kyllä tappaa rekyli erinomaisesti. Sitten on toisena on tämmönen Auderen myös suujarru self-timingillä. Tämäkin niin kuin nämä kaikki tässä, niin Auderen quarter-stroke. Eli tämä on tämmönen komponentiltaan pienempiä, kevyempiä, tarkoitettu tuommoista 30 alaspäin, eli 38 ja 6 pukit ja niin poispäin. Kaksiporttinen rakenne ja
tuommoinen vähän niin kuin raatalangan vää, niin sydämit on tuohon tehty tyylikkän näköinen suojaro kyllä. Ja päällä on sitten tuommoiset pienet poistoaukot vielä rekylille. Ja hiiliteräksestä mustanitrattuja. Ja sitten lähdetään niin kolmantena on kotimainen, eli tämä Oulun työstökeskuksen OTK MBC suojaru. Myös hiiliterästä, mikä on nitrattu mustaksi, musta nitrattu, kestää kulutusta, ruostetta ja muuta. Ja on muuten niin kuin Mersun rattia pyörittäisi, vaikka en ole kyllä kuin kerran ajanut Mersulla, mutta uskomattoman niin kuin tuo hieno, hienosti kyllä tehty tähän tämä sovite, jotta on kyllä kuin sveitsiläinen kello. Ja tässä on portin rakenne, tuommoinen kummiorakenne on tuommoinen neliporttinen. Sitten neljäntenä on kanadalainen MDT:n elitesarjan suojaro. Tämän me ostin joskus vuosia sitten. Taisi olla melkein se ensimmäinen suojaro, mikä oli itselle. Ja on kyllä toiminut tämäkin todella hyvin. Rekylin syöpi kyllä tosi nätisti. Musta tämä oli muuten poiketen muista. Niin tämä oli niin ruostumattomasta teräksestä, mutta nitrattu. Nitraamalla saatu sitten musta väri tähän. Tässäkin maksimissa 338 on sitten, eli reikä on iso 338 luotimissa maasta, niin periaatteessa niin kuin 338 alaspäin. Ja sitten erikoisempana vehkinä tässä voisi sanoa, samalla tavalla ei ihan ole niin kuin self-timing, tosin on tässäkin pyörii tämä peräkappale, mutta se on eri tavalla tehty kuin noissa muissa, eli kun tuo rumba piippuun kiinni, niin sitten haetaan se kohta, milloin se on niin kohilla, ja näillä kolmella pienellä asenteruuvilla sitten kiristetään se paikoille. Tässäkin on 338 asti, eli aika isolla reijällä oleva tämäkin jarru. Erikoisempi se, tämä on sitten tekkö näistä muista, on se, että tämä on semmoinen niin sanottu timeri, eli tässä pystyy säätämään tätä suujarrua. Kun aseella ammuttaa, niin se piippuhan värähtelee, niin tällä voi hakea semmoinen optimaalinen harmoninen piipun värähtelypiste, milloin se piipun värähtely on minimaalista, eli mitä vähemmän se piippu värähtelee hilkossa, kun luoti lähtee piipusta, niin silloin se on se tarkimmillaan se ase. Niin tällä voidaan säättää se värähtely, tai voidaan tavallaan ehti, milloin se on paras se tarkkuus, niin säädetään se siihen. Ja kun se on löytynyt, niin tuossa on yksi tuommoinen asetiruve, millä sitten lukittaa se. Ja tämä taisi olla kansattuuta niin rosteriterästä, jos en nyt väärin muista, minä olen tarkistanut tuohon. Se menikin sille, että tämä oli kasan mustoraatta, mutta nitrattu. Ja tämä oli tämä sinuspreekki, on rosteriteräksinen. Eli se on sitten nitrattu mustaksi. Ja saattaa saada rosterinvärisenäkin, jos on rosterinen piippu, niin kävi sitten. Tässä on vielä tuommoinen vesikupla, kun sitä asettaa sitä ajoitusta kohille, niin on vesikupla tässä itsessä, niin tuo vielä kun ei ole. Ei ole kulmikkaita osia missä kohti, niin se voi säätti tuon kuplan avulla sitten, milloin se on kohilla ja sitten ei kun vaan lukita ne ruuvit. Ongelmalla on ollut, kun jarrun silloin hommasin, niin ei ole tullut mukana sitä työkallua, eli tämä itse mutikka, millä tämä kiinnittää piippuun, niin siinä on vain yksi tuommoinen vähän niin kuin rälläkä avaamessa tavallaan. Niin siinä näkyy jo pientä jälkeä, kun on vierellä työkallusta nirhannut, niin olen pyytänyt saaksi tästä työkallua, millä se saisi kunnolla kiinni, vaan en ole vieläkään saanut, nimittäin kehtorata rikkomaan kallista jarrua vierellä työkallulla sitten vituttaa, kun se on rumaa kuin susi, niin
Ootellaan, kun saas tuota sen työkalun, niin pistäisi tuommoitte jonkin verran. Mä tuossa ampunut kyllä tuolla ja hyvin se toimii, että erittäin pehmyt rekyli on, vaikka on tota, niin isolla reijällä ja portit on kookkat, mutta hyvin, hyvin suunniteltu, niin se toimii. Ja portista pohjassa ollen, niin aloitellaan porttien verrattu, eli tässä sinuspreikissä on tosissaan kolme kamminen on rakennettu se portissa. Ja tuota, samalla tavalla täyttämällä sisäpoltamo kammiot, eli niissä ei juuri ole muutosta. Ja MDT:ssä on myös kolmikammionne rakenne. Ensimmäinen oikeastaan taitaa olla kaikista lähtöä sivulle purkkaan tuommoinen kaasut. Ja sitten Oulun työstökeskus. Siinä on tuota taas sille, että ensimmäinen portti on suoraan sivulle. Ja sitten nämä kolme porttia päällä on tuota ohjattu, mikäli kulma tuossa aste on, mutta tuota, niin nuo kolme seuraava portti on sitten alaspäin. Tämä onko se erittäin tehokas jarru, kyllä tykkäsin kesällä ampua, että tuota, kolme eri lattausta kahdessa assessa, niin se ampui niin kuin yhtä reikkiä, että kertoo siitä, että rekylin poista ja sitten, että se, niin kuin se piipun kanssa harmoninen väreily, niin tuota, oli kyllä sulaa niin kuin yhteistyötä, että erinomaisesti kyllä näkin tällä on tarkkuus löytänyt noissa assessa. Ja Auderen jarrussa on sitten tuota kaksiporttinen rakenne tässä quarterstrokeista. Tässäkin on nuo kammiot ohjattu kumpikin enemmänkin tälle takaviistoon, että kulma-aikalla sanoa tuossa tuo, mä en tiedä, on se vähän aggressiivisempi tuossa Auderin quarterstrokeissa. Ja sitten tuo Hammerheadin niin tota, kaksiporttinen. Tämä on niinku oikeasti, jos tämän kädessä pitämään, niin tämä on niinku oikeasti niinku kunnon mörköjarru, jotta tota, niin tällä kyllä rekyli lähtee. Tässä on tuommoisen niinku isomman jarrun tyylinen, että siinä on tuommoinen pieni ekaportti ja sitten itse tämä kammio, niin tässä lähtee tuosta suuntautumaan, niin tuossa on aika lailla sama astekulma kuin tuossa. Se kun astemittari on, niin se olisi verrattu vähän. Sitten mulla on vielä yksi tuossa suujarru. Ensin on Firearmsin tuo lockbreakki. Tämä on tämmöinen ruuvilla kiinnitettävä, eli tota, kiinnitetään piippuun kiinni ja milloin se stoppava, niin siitä otetaan auki sen verran, että sopii nuo lukit ja ruuvit alas ja kiristetään paikalla, niin varmasti pyssyä nakka, tota, tarvitse miettiä, että irtovaa kesken ammunnan sitten. Ja tuossakin ensimmäinen portti aika lailla niin kuin tasainen ja sitten ne kaksi ylempää on pikkusen viistetty ehkä. Tämmönen vähän niin kuin perinteisemmin sotakimmärin malli, että varmasti on kunnon raavarsi tehty ja kestää laukkausmääriä uskomattomia määriä, mutta tuo self-timing jarru on vaan jollain tavalla se on niin helppo laittu paikalle. Tosi vähän tässäkään vaadi kuin vaan 6 millisen tuon 6-kulma työkalu, että ruvot paikalle, mutta tota, tänä päivänä oli verrokkina nää self-timingin suojarun, niin otetaan tuo ensi pois rivistä, kun se ei tavallaan siihen kategoriaan kuulu. Mittollahan pikkusen painoja, minkä verran mikin painaa. Ainahan mitä enemmän piipun vähän painoa laitetta, niin sehän rekyli vähentää, mutta toki sitten liikapaino on aina sitten myös huono, koska aina kun piippu panna enemmän painoa, se piippuhan pikkusen niin kuin painattuu maatavasti enemmän ja sehän syöpi sitten taas kiikarilta saatuvia koroja, mutta toka tuommoinen perus suojara 100 grammaakin painaa, se ei paljon sitä vie, mutta tota,
tuommoinen 250 gramman möykky jo pikkusen varmaan ottaa. Joo, mittallahan painoja tuosta. Tää on tuo mittari, tuotte näkyy tuo kamera. Aloitellaan vaikka tuosta Elitestä, MDTstä, minkä verran se painaa. Siinä on 165 grammaa. 165 grammaa painaa tuo MDT. Sitten Oulun työstökeskus. 124 grammaa. Ja Auderen quarter stroke. Se on kevyt 110 grammaa. Sitten on saksalainen sinusbreikki. Yllättävän painava, 291 grammaa. Mä olisin vielä veikannut, että se on pikkusen kevosempi. Se on massiivinen kanssa. Ja sitten on tuo Audre Hammerhead. Se on niin sitten 413 grammaa. No se tietysti varmaan myös vaikuttaa vähän muissa peruskuuspuolissakin. 400 grammaa paino, niin kyllä rekyliin vaikuttaa sekin, mutta plus sitten jarron suunnittelu ja portin koko ja kaikki nämä, niin jos parasta rekyliin hallintaa oleva jarru miettii, niin varmaan se voisi olla tämä. Ja tosissaan tästä Hammerheadista löytyy tosissaan jopa 50 kaliberille asti oleva suunjarru sitten, niin jos oot ehtimässä suunjarrun markkinoilta, niin pistä tuota Auderen Hammerheadin mieleen. Siinä löytyis varmasti jarru joka aukolle, että mutta semmonen on jarrukokoelma, mitä on itellä Selftamingin suunjarrusta. Mitä mieltä itse oot suunjarrusta? Ootko käyttänyt? Ja jos oot, niin minkästä suunjarrua? Toki itsekin suunjarru etu perusammunnassa käytetty, kun oikeasta korvasta on kuulo alentumaan tullut, niin suosin kyllä suunjarrutonta menikki, eli jakin vaimeninta Titani Forestia käytän 95%, mutta sitten kun ruvetta ampumaan oikeasti, niin kyllä se suunjarru on silloin semmoinen, mikä sen rekylin tappaa, ja ei sitä lämpöväreillä sitten niin paljon tuu sitä, kun se ei lämpö piippu niin äkkiä. Sen verran vielä palataan noihin jarruihin, niin minä epäilen, että yksi tekijä, minkä takia tämä Oulun työstökeskuksen jarru on niin helvetin tarkka ja toimiva ollut niin kuin se tarkkuuden osalta, on se, että tämä on ainut näistä jarrusta, missä on niin sanottu kaliberikohtainen tuo luodin aukko. Eli tässä on 6,5 millisille tehty tämä suunjarru, kun ne kaikki muuta oli 30 ylöspäin, 3,8, niin jotakin tekemistä täytyy olla sillä, että tässä Oulun työskössä on tämä luodin lentoaukko on kaliberikohtainen. Eli tällä, että pystyis ampumaan 3,8, voisi ampua, mutta se on sitten entinen jarru. Eli väkisin on sillä tekemistä sillä sen tarkkuuden kanssa, että tämä niin tässä jarrussa tosissaan on tuo luodin lentoaukko, niin se kaliberikohtainen. Siihen näkyy kertynyt palannutta ruutikarstetta ja muuta hapeettunutta, myrkytystä, niin tämä on se jarru mitä käytän. Ja tässä tosissaan on pinnassa ne kolme reikkää, säätöreikiä, niin minä otin nuista, olen ottanut ne reijät, ruuvit poikki, ja tähän osensin tuommoisen uppokantaruuvin, niin saa tuon värelynaahan tuon sijoittu kiinni, mikä tietysti ihan kätevä, vaikka ei siihen ole tarkoitettu tämä, mutta patentoi siihen nyt tuommoisen, niin saapi värelynaahan, niin voi ampua vielä kuvemmaksi piipun, kun ilman sitä värelynaahan. Niin ainakin omien kokemusten perusteella niin tarkin on ollut kyllä tämä Oulun työstökeksan jarru, jotta kyllä Suomessakin on osaava firma ja ihmistä, niin tätä suosittelen kyllä kokeilemaan. Hintahan ei ole paha, kun sitä 30 maksaa.
teräksinen self-timing ero Suomesta, niin tota. Mutta tota, minkä tahansa noista ottaa, niin varmaan niin kuin rekylistä kyllä eron piässä, mutta jos vielä haluaa, että niin kuin tarkkaa se, niin tota, suosittelen, että Oulun työstökeskusta kokeilemaan.